3, 2, 1. No niin, tervetuloa tämän Show Business podcastin toiselle kaudelle. Ja minun ensimmäisen jakson vieraana tällä kaudella on yksi minun mielestä Suomen parhaita näyttelijöitä. Lämpimästi tervetuloa Show Business podcastiin näyttelijä Hanna Vahtikari. No kiitos paljon. Kiitos paljon. Ja kiitos ihanasta kommentista. Ole hyvä vaan. Tosiaan sinut tunnetaan monennäköisistä projekteista, mitä sinä olet tehnyt viimeisen 20 vuoden ajan urallas. Minä tutkin nettiin ja sinut tunnetaan alun perin pääsääntöisesti teatterinäyttelijänä esimerkiksi Oulun ja Lahden kaupungin teattereista, mutta nyt sitten viime vuosina olet tehnyt paljon kaiken näköistä muutakin. Haluaisitko sinä kertoa, että millä lailla sinusta alun perin tuli näyttelijä, tai mikä sai sinut niin kuin kiinnostumaan näyttelijän ammatista ja miten sinä siihen päädyit? No jaa, mikäköhän se sitten, niin kuin, no se semmoinen kipinä esiintymiseen, varmaan se oli jollain lailla sisäsyntystä, eli hyvin pienestä asti joku sellainen tarve päästä lavalle ja ihmisten eteen esiintymään. Että kyllä mä muistan, että tosi varhaisia muistoja, että mä oon ollut tosi pieni, kun mä oon jonnekin lavalle tunkenut, haluttiin mua sinne tai ei, mutta että joku semmoinen niin kuin, varmaan joku, että sit kun oivalsi, että siellä on niin kuin, lavalla ja ihmisten edessä saa niin kuin, jollain lailla olla sekä oma itsensä ja sitten käänteisesti myös joku toinen, niin siinä oli jotain kutkuttavan ihanaa ja sen mä jo varmaan oivalsin niin kuin tosi nuorena. Ja mä oon Ylöjärveltä kotoisin, niin mä aloin sitten harrastaa näyttelemistä, kun mä olin, minkään ikäinen, mä olin joku 11-vuotias, kun mä menin semmoiseen Uploadin-nimiseen harrastajateatteriin Ylöjärvellä. Ja siitä se tavallaan niin kuin lähti, että kyllä mä sitten niin kuin aika pienestä pitää jostain kumman syystä niin kuin aina sanoin, että mä haluan niin kuin näyttelijäksi. Että oli mulla muitakin haaveammatteja, kuten uimari, mutta sitä mä en kyllä harrastanut missään muodossa, että mä en oikein tiedä, että miten mä sitten kuvittelin, että tämä uimarin ammatti onnistus, kun en mä juurikaan uinut, mutta näyttelemistä kyllä harrastin ja oikeastaan harrastin sitä ihan sinne asti, kun pääsin teatterikorkeakouluun vuonna 2001. Ja eli nyt tänä vuonna tulee valmistumisesta sitten jo 20 vuotta. Okei, tämä on mielenkiintoista kuulla. Että niin kuin aika monella, mitä minä olen lukenut kaikkien näyttelijöiden elämäkertoja ja tutustunut niin kuin näyttelijöiden taustoihin, niin aika monella se lähtee ihan niin kuin tyyliin lapsena jo jostain harrastajateatterista. Jotkut aloittaa Kyllä, kesäteattereista. juuri näin. No sillä lailla se itselläkin meni tavallaan, että kyllä mä sitä niin kuin jo sieltä asti tein niin kuin ihan säännöllisesti. Sitten mä olin ilmaisutaidon lukiossa Tampereella ja sielläkin jatkui se ja niin kuin tavallaan se kiinnostus syveni aihetta kohtaan, että joo, vaikka tavallaan en mä edes tiedä, niin kuin, mihin mä olin hakemassa, että oikeastaan sitten vasta teatterikorkeakoulussahan se vasta sit alkoi niin kuin avautuun se, että mitä se näyttelijän työ sit voisi olla ja on. Ja sekin on muuttunut paljon myös siitä ajasta, kun mä oon opiskellut. Kyllä. Muistatko vielä, että mikä oli, jos näyttelijältä kysytään monesti, että mikä on ikimuistoisin rooli ja tällaisia juttuja. Niin. Mutta muistatko, mikä oli ensimmäinen, niin kun, pääsitkö suoraan silloin, kun aloitit harrastajateatterissa, pääsitkö suoraan niin kun isoihin rooleihin vai lähtikö se jostain pikkurooleista ja sitten roolit kasvoi? No, mitenköhän se nyt olisi mennyt? Varmaan, en muista nyt tällaista urakehitystä harrastajapuolella, että aloitin kivenä ja päädyin kuningas Leariksi, mutta, mutta, mutta
Kyllähän se niin kuin, joo, kyllä mä sitten kuitenkin, joo, kyllä mä jossain vaiheessa sitten sain niin kuin enemmän vastuuta, mutta että enemmän musta tuntuu, että se oli se yhdessä tekemisen, niin kuin mikä teatterissa edelleen on, se on yksinkertaisesti niin, että se on edelleen se hienoin osa on se ensemble ja se työryhmä tavallaan, että se on sillä lailla yhdessä tekemistä ja jakamista, että sitten esitymistilanteessa yleisön kanssa yhdessä, mutta se koko harjoitusaika, että se tapahtuu sen työryhmän kanssa, niin kun löydetään ne asiat, niin musta tavallaan se sama kipinä on jollain lailla säilynyt sieltä koska sitten taas kameranäytteleminen ja muut näyttelijän työt niin on sillä lailla vähän eriluonteisia. En tarkoita, etteikö ne olisi yhteistyötä, mutta teatteri on kuitenkin parhaimmillaan sitten semmoista ensemble-työtä. Kyllä, olen paljon tutkinut, just niin kuin sanoin, niin näyttelijöiden historiikkeja, lukenut paljon kaikkia elämäkertoja Joo. ja katsonut dokkareita ja kaikkia, niin monella näyttelijällä on tämä, että yrittää teatterikorkeeseen hitoa monta kertaa eikä pääse. Pääsit siihen ekalla yrittämään? En päässyt eka yrittämällä, mä pääsin kolmannella yrittämällä. Mitenköhän se nyt sitten meni? Eka ja toka kerta mä pääsin niinku tavallaan aika lähelle, mutta en riittävän lähelle, muistaakseni siihen niinku kolmanteen vaiheeseen. Ja sitten mulla tuli siinä toisen vuoden yrittämisen jälkeen just sellainen olo, että ei saamari, että jos mä nyt en niinku pääsekään tänne, niin nyt mun täytyy alkaa keksiä jotain niin kuin korvaavaa tekemistä, että en tiedä olisiko musta sit ollut sellaisen, että mä olisin yrittänyt niin kuin useita kertoja. Mutta sitten mä asuin silloin Tampereella sen vuoden ennen kuin mä pääsin teakkiin, niin sitten mä hain historian laitokselle opiskelemaan historiaa ja mä vuoden opiskelin historiaa ja sitten mä olin Tampereen YT:llä ja jotenkin sitten varmaan sieltä löytyi sit jotain tarvittavaa itsevarmuutta ja muuta niin, että sitten seuraavana vuonna pääsin sitten kouluun. Okei. Oliko ne olen kuullut paljon niistä pääsykokeistakin, että ne on aika vaativat. Muistatko, ketä oli raadissa? Raadissa oli meidän opettajat, jotka sitten ei kaikki, kyllä meillä vaihtuvuuttakin siinä oli, mutta siellä oli Raila Leppäkoski ja sitten Markus Kruut oli meidän silloiset professorit muistaakseni. He oli, ja sitten oli tietenkin kaikki meidän sitten niin kuin tai olivat hekin vakituisia, mutta siis nämä aineopettajat, että oli musan lehtori Jussi Tuurna ja puheenlehtorit Ritva Koivunen ja Malla Kuuranne ja Marita Naava ja ketäs kaikkea siellä. Sitten Seppo Kumpunen toi liikunnanlehtori ja joo, eli kyllä mä muistan. Mut olen kuullut, että ne on just niin kuin nämä pääsykokeet, kun siellä kun testataan niin monenlaisia eri näyttelijän taitoja, niin minä olen kun niin paljon kuitenkin niin perehtynyt myös tähän teatterikorkeakoulun niin kuin opintosuunnitelmaan, niin kun sielläkin on niin paljon erilaisia suuntauksia, niin oliko sinulle alusta saakka niin kuin selvää se, että sinä tulet erikoistumaan nimenomaan musiikkiteatteriin? Nyt jostain syystä vähän pätki toi viimeinen, mä en saanut selvää tuosta sun kysymyksestä viimeisestä, kysytkö vielä, että oliko mulle selvää? Niin, että tuut erikoistumaan nimenomaan musiikkiteatteriin. No ei oikeasti, ei ollenkaan ollut selvää, että ei se ollut semmoinen juttu, mitä mä niinku ajattelin, kun mä kouluun hain, että se on jotenkin semmoinen, että se vaan se tavallaan sitten vaan tapahtui siinä niinku, opiskelujen myötä niinku se semmoinen niinku oivallus siitä, että okei, että tähän että siihen viimeiseen vuoteen, siis meillähän se oli silloin, nythän ne on kaikki muuttunut, mutta silloinhan me opiskeltiin vain 4 vuotta, että nyt mehän ei opiskeltu kandiksi ollenkaan, vaan suoraan niin kuin maisteriopinnot ikään kuin 4 vuodessa, niin se viimeinen vuosi oli sitten niin kuin erikoistumista musiikkiteatteriin meille muutamalle, jotka siihen sitten pyrki tai tuli tai valikoitu siitä meidän kurssista.
Mutta ei se sitten lopulta tarkoittanut kuin muutamia niin kuin ekstrakursseja ja sitten piti tehdä tavallaan oma opinnäyte, piti tehdä sitten tietenkin semmoisessa prokkiksessa, missä lauletaan myös. että niin kuin tavallaan sitä kautta, mutta ei se ollut kyllä mulle mitenkään selvää. Ja nythän mä oon sitä ammatissa, niin no nyt mä oon viime aikoina itse asiassa tosi paljon tehnyt musaa, mutta niin, että se on ollut semmoinen polveileva tie, että ei mulla semmoista niin kuin, ei se ollut mikään semmoinen selkeä mulle se musikaalit tai musiikkiteatterin, niin kuin, että se on ollut, mä oon toivonut ja päässytkin onneksi tekemään niin kuin laaja-alaisesti tavallaan toteuttaa tätä työtä. Okei, onko sinulla niin kuin ennen näitä näyttelijäopintoja, niin onko sinulla musataustaa? Oletko sinä harrastanut musiikkia vaikka lapsena tai No, vastaavaa? no kyllähän mä niin kuin itsekseni harrastin, soitin itsekseni tämmöistä, mulla oli tämmöinen kiippari kotona, josta tuli kaikennäköisiä eri soundeja. Eli mä ihan itse opiskelin kaiken näköistä siellä, mutta sitten kun äiti ja isä kysyi, että haluatko mennä laulutunneille tai soittotunneille, koska he näkivät kyllä minun kiinnostuksen tätä työtä kohtaan, niin sitten mä totesin, että en todellakaan halua. Että mä en niin oikein tiedä, että mikä se mun jääräpäisyys siinä oli, että mä en niin halunnut mennä mihinkään taidealan harrastaa mitään. Kaikkea semmoista, mikä mua oikeasti tosi paljon kiinnosti jo lapsena. Eli tanssi, laulu, musiikki, mihinkään niihin mä en suostunut mennä harrastaan. Mä vaan hiihdin. Harrastihiihtoa. Ja yleisurheilua, mutta ei joo. Että sitten ne löytyi vasta aikuisena oikeastaan sillain sitten niin kuin, suuremmassa määrin, mutta totta kai mä tein niitä lapsena ja nuorena niin kuin paljonkin, niin kuin, joo, mutta en missään musaopistossa, et en mä soittanut koskaan mitään instrumenttia. Okei, kun just niin kuin näitä laulutunteja ja tämmöisiä mietin, koska Joo, ensimmäiset laulutunnit oli siellä Teakissa. Minna Okei. Orpanan opetuksessa. Terkkuja Minnalle. No niin, terveiset toivottavasti menee perille, koska sellahan on ihan törkeän hyvä ääni. Kiitos. Kiitos paljon. Joo. Tästä kun nyt tuli laulamisesta ja laulajista puhe, niin voidaankin sitten käsitellä tämmöistä yhtä prokkista, missä se olit mukana tuossa 6 vuotta sitten, kun Ylellä on tullut vuosittain näitä muusikoiden ja laulajien elämäkertakuunnelmia. Niin miten sinä aikoinaan valikoiduit Kikan rooliin tähän Tarinatähdestä -kuunnelmaan? No mä valikoiduin siihen sitä kautta, että ohjaaja Minna Nurmelin otti yhteyttä ja oli sitä mieltä, että voisin sopia siihen Kikaksi. Ja sitten meillä oli Ylellä sitten sen porukan kanssa, jotka sitä isoimpia rooleja siinä sitten päätyi tekemään, niin oli vähän semmoista äänitestausta tai tavallaan sitä, että haettiin sitä dynamiikkaa, koska tuossa audiopuolellahan se on tietenkin tosi tärkeää, että niiden äänien täytyy erottua sieltä, että jos vaikka kaksi isossa roolissa olevaa, että jos niillä on tosi samankaltaiset äänet, niin se ei oikein toimi, koska sitten kuulija ei välttämättä erota, että kuka nyt puhuu, kun ei ole sitä visuaalista apua siinä, mutta joo, ihan siis sitä kautta, että Minna Nurmeliin otti yhteyttä ja se oli nähnyt mut yhdessä esityksessä ja sitten, tai näin mä sen muistan, että se meni. Ja sitten sitä kautta. Ei sen kummoisempi tarina, joo. Kun minä olen käsittänyt, ja varmaan se näin meneekin, että näihin kuunnelmiin, jotka perustuu todellisiin henkilöihin, niin näihin kuunnelmiin varmaan valitaan ääninäyttelijät myös sen mukaan, että niin kuin vaikka ei ole tai vaikka ei ole kyse mistään niin kuin imitaatio-ohjelmasta, niin varmaan valitaan näyttelijät sen mukaan, että kenen ääni nyt niin kuin jossain määrin muistuttaa sitä alkuperäistä henkilöä. Niin. Joo, varmaan. Tai joo, näin voisi kuvitella kyllä. Kyllähän, Kyllä mutta meille se oli niin kuin alusta asti jotenkin selvää, että ei lähdetä imitoimaan
tai tavallaan, että Minna sanoi, muistan silloin, kun mä sitä itse mietin jossain vaiheessa, että pitäisikö mun niinku enemmän yrittää olla, tai niinku ihan kerta kaikkiaan matkia kikkaa siis sillä lailla. Totta kai mä jotain matkinkin, mutta niin kuin, että vielä enemmän niin kuin jotenkin pyrkiä imitoimaan tätä meidän oikeasti elänyttä Kirsi Sireeniä, mutta sitten aika nopeasti tultiin siihen, tai siis tulokseen, että ei, että ihan omalta pohjalta vaan, että se tavallaan, että ne yhtäläisyydet, mitä on jo niin kuin jossakin, niin mun mielestä niin, ne on siellä jo, että ilman, että sitä tarvii sen kummoisemmin niin tehdä. Tai että se sytyy enemmän sen ajattelun ja niin semmoisen eläytymisen kautta, kuin että ulkokohtaisesti olisin yrittänyt sillä niin kuin matkia kaikkia kikan piirteitä, niin kuin äänellisiä tai piirteitä. Niin. Okei, koska minä niin kun minä olen se kuunnelman kuunnellut muutaman kerran, niin kyllähän minun on pakko sanoa, että kyllähän sinun äänessä on luonnostaan paljon samoja niin kuin sävyjä, mikä tekee. Niin, no se varmaan on, niinpä. Et siinä on jotain, että mä en itse ehkä tietenkään kuule sitä niin koska sitä ei itseänsä kuule samalla tavalla, ja sitä on myös kauhean kriittinen oma ääntänsä kohta ja näin poispäin, mutta varmasti se on näin, ja varmasti siinä on ollut se yksi syy tietenkin, miksi Minna ajatteli, että sopisin tähän rooliin. Joo, siis minulla on aina sellainen mittari, että kun minä kuuntelen jotain kuunnelmaa tai katson leffaa jostain oikeasta henkilöstä, niin minulla on aina sellainen mittari, että pystyykö minä niin kuin unohtamaan, että kyseessä on näyttelijä. Minä voin sanoa, että minulla meni ehkä 1,5 minuuttia kuunnella sitä sinun roolisuoritusta, ennen kuin minä unohdin ihan täysin, että siihen et ole kikka. Niin justiin. Niin, no ihanaa. Voi vitsi, kiitos. Ja sitten kun se jonkun verran... Niin, jatka vaan. No ei, sori, puhun sun päälle täältä, mutta täällä kun etäyhteyksissä ollaan, niin ei aina sitä tajua, mutta niin, että se olikin ihmeellinen, tosi ihmeellinen, suorastaan taianomainen se nauhoitusjakso, mikä meillä oli siinä Ylellä, että sitä nauhoitettiin se, ehkä tehtiinkö se nyt kuukaudessa, en nyt muista, tai meni siihen pidempi aika sitten, mutta joo, niin se tavallaan se prosessi siellä ja se tunnelma ja se miten sitä tehtiin ja minkälainen fiilis kaikilla oli sitä tehdessä, niin oli semmoinen, että nyt tässä tapahtuu jotain semmoista, jotain tosi ainutlaatuista, niin kuin, että se todella jollain lailla heräsi henkiin se tarina. Tämä kuulostaa nyt ihan sululta, mutta se, niin kuin, että se niin, että jotakin siellä studiossa tapahtui semmoista ainutlaatusta. Ja totta kai siinä oli paljon ja suuri ansio sillä Paula Salmisen käsikirjoituksella, joka mun mielestä erittäin ansioitunut ja onnistunut. Totta kai Kikastahan oli jo tehty sitä ennen se Jurkassa se Kikka Fan Club-esitys, ja että tavallaan tämä tämmöinen Kikan maineen palautus oli alkanut jo ennen tätä meidän kuunnelmaa. Ja siellä oli varmaan, mä en nähnyt valitettavasti sitä esitystä, mutta varmasti siellä oli niin kuin paljon samaa feminististä kulmaa ja teemoja, niin kuin mitä tuossa, ja ihan niitä oikeita tapahtumia, ja että mitä tuossa Kikka Tarina tähdestä kuulemassa oli. Joo. Niin, varmasti. Ja sitten toinen juttu, kun minä olen itse Revonkosken Millan kanssa, joka oli viime kaudella, itse asiassa viime kauden viimeisessä, eli 5. jaksossa oli vieraana, ja juteltiin hänen Kikka-tribuuttishowsta ja sitten siitä, että minä olen hänelle tehnyt näitä uusia biisejä Milla-nimiselle artistille, Kikka-tyylisiä uusia biisejä, tämmöisiä pastisseja, niin tämän projektin kautta olen itse ajautunut tekemisiin monien Kirsin läheisten kanssa, ja olen sitä kautta saanut kuulla, että tätä kuunnelmaa tehtäessäni oli oltu yhteydessä moneenkin niin kuin Kirsin tunteneeseen ihmiseen, ja oli käyty läpi. Kyllä. Olitko itse jutuissa Kirsin läheisten kanssa?
No, ihan se vaan, mitä siellä studiolla sitten toi Raija Belli kävi juttelemassa meille kikasta ja sitten Pia Temisevä teki myös siinä pienen roolin siinä kuunnelmassa, niin silloin tapasin hänet niin kuin siellä niin kuin tavallaan työmerkeissä, mutta en mä niin kuin rooliin valmistautuessani tai mitenkään näin, että en ole jutellut läheisten kanssa, että tavallaan musta tuntuu myös tärkeältä pitää, niin kuin, että sit kuitenkin vaikka toi pohjautuu niin kuin todella voimakkaasti ihan tosi tapahtumiin ja on niin kuin tommonen toi kuunnelma, niin silti se kuitenkin on jollain lailla fiktiota, että se tuntuu niin kuin oleelliselta pitää siinä kuitenkin se ero Kyllä että varmasti. niin. Niin, ja sitten mitä Ei, on kuullut. Niin, ja oliko sinulla vielä jotain? ei, sano vaan. Okay. Varmistan vaan aina, etten puhu päälle. Mutta sen verran nyt en paljasta, kenen kanssa on jutellut, mutta olen kuullut tällaista esimerkiksi kommenttia siitä niin kuin just totuuspohjasta siinä kuunnelmassa, että kyllä ne asiat on kaikki tapahtunut, mutta siellä on esimerkiksi yhdistelty tosielämässä tapahtuneita asioita silleen, että siellä on joku tietty asia tapahtunut ihan eri kohdassa Kirsin uraa tai elämää kuin mitä se tapahtuu oikeasti, ja sitten on just näin. Yhdistetty, saattaa vaikka 2 asiaa tapahtua samaan aikaan, jotka oikeasti tapahtuu eri aikaan. Joo, juuri näin, että se on sillä lailla, sitä kun tehdään fiktiota, niin silloin pitää myös sallia tällaiset luovat ja tarinaa palvelevat ratkaisut, että joo. Kyllä, ja sitten kun siinä oli kuitenkin suhteellisen vähän sitä yksityiselämää. Kyllä, ja se oli varmaan niin kuin tekijöiden, voisin kuvitella ihan tietoinen ratkaisu, että se on, että semmoiselle ei ole ollut tarvettakaan, että niin kuin valtavasti sitä niin kuin ruoditaan, että siinä kun Kikan elämässä muutenkin hänen niin kuin uransa artistina ja se tarina tavallaan, mihin aikaan Suomessa se sijoittui ja kaikki nämä, niin tavallaan se tarjosi itsessään varmaan niin paljon, niin paljon niin kuin käsittämättömiä juttuja, että mitä kaikkea se niin kuin joutui käymään läpi ja kohtaamaan niin kuin naisartistina tuossa ajassa, joka leikitteli seksuaalisuudellaan ja noilla performoi sitä omaa naiseuttaan, niin hän oli niin kuin sillä lailla Suomessa tämmöinen edelläkävijä, että täällä ei oikein sitten oltu vaan valmiita vielä semmoiseen. Niin. Eikä minulla oikeastaan nyt kun minä rupean miettimään, niin Samantha Foxiin ja Sabrinahan Kikkaa verrattiin, mutta ei tule mieleen kyllä ulkomailtakaan ketään, joka olisi täysin vastaavaa tyyliä tehnyt. Kyllä minusta Samantha ja Sabrina oli molemmat kuitenkin hyvin erilaisia kuin Kikka. Joo, ja mulle kanssa se ei niin kuin, totta kai mä niin kuin ymmärrän sen, miksi se siihen liitetään, mutta mun mielestä nimenomaan siis Kikkahan oli aivan omanlaisensa viihdetähti, että eihän se niin kuin, jotenkin mulle se ei pelkästään niin kuin, no niin, se ei niin kuin yhdisty Samantha Foxiin. Ja se Kikalla oli niin kuin tosi paljon niin kuin leikkisämpi ja siinä oli mukana sitä huumoria ja näin, että hän oli itse hyvin huumorintajuinen. Kyllä joo. Ja niin. Mä en tiedä, tosin en mä nyt Samantha Foxin ja Sabrina Nuraa, mutta jotenkin mulla on nyt semmoinen niin kuin mielikuva, että ne ei niin kuin kauheasti, ei se ollut niin kuin se. En minä tiedä. Nyt mä saatan puhua ihan puuta heinää. En minä tiedä, vaikka ne olisi ollut ihan järjettömiä humoristeja kumpikin. Siis, kun siinä musiikissa jo yhdistyi niin tämä urbaani kasari, ysäri, disco, poppi, konepoppi, tekno juttu, siihen yhdistettiin sitten tätä suomalaista niin kuin iskelmäperinnettä, diskohumppaahan se oli, tai sitä on sanottu, että se oli diskohumppaa, tai junttidisko, mikä minusta on aika halventava termi, mutta se niin kuin,
se huumori tuli sitten niinku tästä tämmöisestä, just vaikka Junnu ja Ile, kun teki sanotuksia, niin siellä tuli nämä Mm, tämmöiset huumorimusiikin tietyt jutut siihen mukaan niin kuin sanotuksellisesti, vaikka se mm. Kirsin musa ei minun mielestä missään vaiheessa ollut huumorimusiikkia, mutta siinä oli Ei ole, jos sitä tapa. mä en niinpä. Joo, sitä mä en tarkoita, että se olisi ollut huumorimusiikkia, vaan että se hänen esiintyvyys ja persoonansa esiintyjänä oli paljon tai jotenkin niin kuin paljon moniulotteisempi ja monimuotoisempi. Että tavallaan että se sisälsi niin kuin monta eri tasoa, ettei se... Niin, Kyllä. niin. Ja, niin kun, ja olihan niissä siis sanotuksissa, Kirsihan sanoi jossain haastattelussakin, että niissä on huumoria ja että niille saa nauraa niille sanotuksille, että onpas hauskoja juttuja. Mm, Mutta siinä on kuitenkin se, että se rajapinta, että onko musiikki vakavaa vai humoristista, niin minusta siinä oli tosi hienoa, tyylikästä semmoista tasapainoilua just sillä rajalla, että mennäänkö sille puolelle, että se musa on niin kuin ihan niin kuin huumorijuttua. Joku tartut tiukasti hanuriin, minun mielestä on aika huumoripiisi. joo, onhan siinä kieltämättä. Mutta sitten se, että se on kuitenkin samaan aikaan vakavasti otettavaa poppia, iskelmää, niin minusta se on tosi tyylikkäästi toteutettua musaa. Mm, kyllä, Ja Ile kyllä. ja Junnu oli sanottajina kyllä Neroja molemmat, ja Samulin Veikko teki huikeita sävellyksiä. Joo, kyllä. Tota, Niinpä. ja aliarvostettu valitettavasti edelleen minun mielestä Kikka, niin kun, ja väärin ymmärretty. Niin, just tätä, että sitä varmaan tarkoitinkin sille, että Suomi ei ollut valmis, että nimenomaan, että se väärinymmärrys oli niin syvää se, että sit kiinnitettiin vaan huomiota hänen niin kuin, ulkoisiin asioihin ja ei ymmärretty sitä, että Kikka oli itse sen tilanteen päällä ja se oli kaikki niin kuin, hänen luomaa ja hänen, niin kuin, mitä hän halusi tehdä. Että sitten tavallaan ne jatkuvat haastattelut, kun sitä syytetään, tai niin tavallaan, no niin, kyllä myönää tiedetään, mutta ja siinä kuunnelmassahan näitä käydään niin kuin, kyllä hienosti läpi sitä, tavallaan sitä, mihin se joutui. Minun mielestä slovaarit Paineeseen. paineeseen. Niin, Minun mielestä ne kyllä. Kikan slovaarit oli monessa tapauksessa jopa parempia kuin nämä kevyemmät rallatukset, että Niin. joku Rakkauden talo tai Osassa toisen tai Häipyy etäisyys, kun rakkaus loppuu. Mielettömän hienoja balladeja. Joo. Et minun mielestä niin kun se Kirsin monipuolisuus laulajana ja esiintyjänä, niin se on noussut nyt vasta niin kuin muutaman viime vuoden aikana porukka on ruvennut tajumaan, että se oli muutakin kuin tätä diskopoppi-huumoriosastoa. Kyllä. Vielä tästä kuunnelmasta ja sinun valmistautumisesta rooliin sen verran, että sinä sanoit, että et sitä näytelmää kerennyt näkee, mutta just niin kuin, jos puhutaan roolin sisäistämisestä, niin kuuntelitko esimerkiksi haastatteluja ja sitä kautta yrititkö päästä siihen niin kuin sielunmaisemaan? Joo, kyllä. Kyllä mä kuuntelin niin kuin musaa ja tosi paljon sen musaa niin kuin ennen sit, kun alkoi ne nauhoitukset, että tavallaan joo, tosi paljon musaa kuuntelin ja sitten joo, näitä legendaarisia haastatteluja, mitä sitten sivuttiin siinä ihan kuunnelman jaksoissakin, niin osa niistä, niin niitä mä niin kuin katoin myös, koska mä olin kuitenkin, mä oon syntynyt 80, että mä oon ollut sitten 9-vuotias, kun Kikka on breikannut, eikö se ollut 89, kun se tuli Joo. se eka albumi, niin tavallaan, kyllä mä tietenkin muistan tietenkin niitä jotain juttuja, mutta eihän mulla nyt sen ikäisenä ollut mitään käsitystä siitä, että miten sitä niin kuin pantiin matalaksi suoraan sanottuna näissä joissakin haastatteluissa, miten törkeästi sitä kohdeltiin, niin eihän mä sitä sitten tajunnut, niin nyt sitten kun mä katsoin niitä ennen tätä kuunnelman tekoa, niin sittenhän oli aivan järkyttynyt, että voiko tämä niin olla totta, että se joutuu niin kuin toistamiseen selittämään ne samat jutut, ja kun ei mene perille, ei mene perille, että sitten vaan niin kuin keskitytään
Niin. Mutta Just, se oli kyllä aika semmoista niinku, osaksi vähän järkyttävääkin se, kun tutustui siihen materiaaliin, niin jotenkin, että voi vitsit, mikä meininki, että joo. joo, tämä Sabatti-ohjelma, missä oli Irvin ja Pasi Kaunisto ja Kikka, niin se oli minusta, tai yritin katsoa sen koko jakso ja puolessa välissä piti laittaa poikki, kun oli sellainen olo, että ei saatana. Oho, tuli ruma sana. Niin, Siis niin, joo. Tapani Oliko se se jakso, missä se yleisö alkaa hiilostaa Kikkaa? joo, ja Tapani Ripatti ja Anu Panula Joo. juontajina, niin aivan järkyttävää lynkkausta. Timote ja Mikkonen sitten taas teki tosi hyvän puolituntisen haastattelun, mikä löytyy YouTubesta. Joo, kyllä mä senkin katoin. No, se Joo, on vaikka, no niin, oli siinäkin omat sävynsä, mutta verrattuna, no verrattuna tähän niin kuin julkiseen teurastukseen. Se on hirvittävä ohjelma, joo. Ja sitten se, mutta se oli niin kuin kauheata se tavallaan, että niin miehet ja naiset, kaikki yhdessä rintamassa halus tehdä selväksi, että tämmöinen peli ei vetele, että sä et voi, että mitä toi tarkoittaa, että sä niin kuin nautit seksuaalisuudesta ja mä haluat niin kuin performoida sitä tai niin kuin tavallaan, että se... Nämä on aikansa kuvia nämä haastattelut ja niihin kannattaa myös osittain suhtautua silleen, että onneksi niin kuin, tämmöinen maailman tilanne on mennyt eteenpäin ainakin jonkun verran. On mennyt eteenpäin tosi paljon, mutta valitettavasti, no joo, kyllähän näitä tilanteita edelleen tulee, että kyllähän se, jos ei nyt tossa räikeydessään ja nimenomaan nyt, niin joo, maailma on toki tietysti muuttunut siitä ajasta, mutta ei nuo asiat edelleenkään niin kuin ihan helppoja ole, että joo, Ja helpompi onneksi kehitystä kuitenkin on tapahtunut. Kyllä, mutta se on suomalaisessa mentaliteetissa jotenkin hirveän syvällä, että paljon helpompi on haukkuu kuin kehu. No se on just näin. Se on just näin ja semmoinen niin kuin, joo. Sitähän itsekin miettii niin kuin monesti, että sit jos tulee niitä hetkiä, että saa kiinni itsensä siitä, että vaikka on jollakin kateellinen tai mitä se sitten onkin, niin sit aina niin kuin pysähtyy miettimään, että totta kai siis se on ihan luontevaa olla kateellinen välillä, se on ihan jokaisen ihmisen tunne, joka sen saa kokea, mutta se vaan, että sehän kateushan niin vaikka esimerkiksi on hirveän, niin se voi olla tosi syövyttävä tunne ja raskas tunne, jos ei sitä niin kuin pääse käsittelemään ja purkaa niitäkin jotenkin miettiä, että mitä mä tässä nyt kadehdin ja miksi ja että miksi mä en voisi olla niin kuin iloinen ton ihmisen puolesta ja sitten kun sitä hetkenkään pysähtyy miettiin, niin kyllä se on mahdollista. On mahdollista kääntää se niin, että hei, mitäs jos mä olisinkin iloinen tämän ihmisen puolesta, että se on saavuttanut tätä ja tätä. Et eihän se nyt multa ole pois, Herran Jumala, esimerkiksi. Ja sitä niin kuin, siis kikkahan varmaan niin kuin monissa herätti myös kateutta niin kuin tavallaan, että miksi, joo. Hei, ennen kuin meidän aika loppuu, niin kysyisin vielä, Joo. että mitä on seuraavaksi esissä sinun uralla? Onko mitään uusia projekteja tulossa? Viime vuonna se oli tässä Korvessa kulkevi sarjassa, se oli ihan loistava, mutta onko mitään uutta juttua tulossa nyt, mitä saisit puhua? No ei, siis niin joo, mulla oli se, niin totta, se Korvessa kulkevi, tuliko se viime vuonna ulos? Taisi se tulla vain sitä edellisenä, enpä muista, mutta kyllä, totta, siinä olin siinä Sekunnit-sarjassa, joka tuli viime vuonna ulos. Siinä Sekunnit ensimmäisessä tuotantokaudessa. Ja no nyt sitten teatterin puolella me näytellään tuolla Teatterin Jurkassa, missä myös tätä fanklubiakin esitettiin, niin ollaan kirjoitettu Piila Penttisen ja Riia Katajan kanssa näytelmä nimeltä Ihan pienet luut, josta meillä oli marraskuussa ensilta. Ja nyt meillä on vielä 20 esitystä Jurkassa jäljellä. Ja ollaan Piilan kanssa lavalla ja Riia on ohjannut esityksen. Niin se mua on nyt työllistänyt tavallaan aika paljon tässä viimeisen sekä sen kirjoitusprosessin myötä että sitten tämän harjoituksen ja esitysprosessin myötä, niin esitysjakson myötä, että se on ollut nyt isosti tapetilla ja sitten on tuolla musiikkiteatteri Kapsekissa myös
näyttelen semmoisessa UKK-nimisessä musiikkinäytelmässä, tämmöisessä satiirissa Urho Kaleva Kekkosesta, Sirpa Kähkösen käsikirjoitus, Taru Mäkelän ohjaus. Että teatteria on nyt tehnyt ihan hirvittävän paljon nyt syksyn ja jatkuu vielä esityksiä paljon. Ja sitten mitä tulevaisuus tuo tullessaan? No siellä on jotain tulossa, mutta en mä nyt tiedä. Niin, ei nyt mitään semmoista, ehkä mitä mä tässä nyt tässä nyt sen kummoisempi vielä mainostan, että katsotaan. Mutta sanotaanko, että onhan nämä ajat nyt vähän kurjat meidän niin kuin alalla, että varmaan olet säkin seurannut tätä nykyisen hallituksen kulttuurileikkauksia ja nää, niin kyllähän ne koskee ja koskettaa meitä kaikkia alan ihmisiä, että ei töitä vaan ole samalla lailla. Ei ollut korona jo itsessään, oli suuri takaisku meidän alalle, mutta nyt se vaan jatkuu, että ei ole helpot ajat. Mutta pakko yrittää. Kyllä. Hei, kiitos. Joo. Ja Hanna Vahtikari kovasti vierailusta ja kiitos myös teille hyvät katsojat ja palaamme jälleen seuraavassa jaksossa mielenkiintoisten vieraiden parissa. Kiitoksia. Kiitoksia.